Bö. Tällä viikolla on saatu kurvailla tällaisella Polestar 4 Dual Motor Performance kaikilla herkuilla olevalla makealla ja kullanvärisellä Polestarille. Nyt ei ole vaan pelkästään turvavyöt kullanväriset, vaan myös koko auto on kullitettu. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Ekan kerran kun mä näin tämän auton, niin tää näytti mun mielestä vähän niin kuin, että tää on vaan Model 2, mutta ehkä vähän sellainen venytetty malli. Mutta kyllähän tässä nyt kun tätä on katsellut pidemmän aikaa, niin tää näyttää kyllä tosi hyvältä. Mä tykkään tästä ulkonäöstä. Tää ei ehkä ulospäin näytä niin leveältä, siis on tää leveä, mutta sitten sisällä se on vielä leveämpi. Mutta hyvä niin kun stanse, no tässä on erittäin isot fillarit, olikohan 22 tuumaa peräti, ja tässä ei ole takaikkunaa. Mun mielestä se ei ole kovin iso juttu, mutta palataan siihen sitten myöhemmin. Mutta on kyllä hyvän näköinen auto saatu taas aikaiseksi. Tää on niinku tällainen coupe-mallinen SUV, siis ei tää nyt kovin korkea ole, vaikka näin Polestar itsensä määrittelee, mutta on tää nyt suhteellisen hyvä hypätä kyytiin, mutta edelleen sitten tää meikäläisen, kun penkki on aika takana, niin toi V-pilarin pikkusen haittaa kulkemista sisään ja ulos autosta, että ei ole ehkä ihan niin helppokulkunen kuin oikea SUVi olisi, että vähän saisi olla mun makuun vähän helpompi kulku tänne. Mut on siis tollanen hyvin ehkä jopa Porsche-mainen toi keula, että lokasuojat tuolla edessä on vähän korkeammalla kuin tosta konepelti keskeltä. Et näkyvyys on tosi hyvä. Ja sit kylkilinja on melkein puoleen väliin ovea on nyt mustaa muovia, et on saatu kylkilinjaa vähän kavennettua. Ja sitten perä on kupeamainen, sanoisin, että jopa herkkä muotoinen. Ja siellä on vähän sellaista ilmanohjainta siellä takakulmissa. Ja no sit tietysti se ikkuna puuttuu, mikä ehkä myöskin niinku tekee tietysti ulkoapäin katsottuna niin vähän sellaisen niin kuin, en mä tiedä mikä se nyt olisi, ehkä sellaiset konseptiautolta jostain kohti voisi näyttää. Pyörän kaaren välissä, siis pyörän ja lokasuojan välissä on aika pieni se rako, että se on saatu pieneksi, mikä siis kerää kyllä sitten lunta ikävästi, tietysti näyttää hyvälle. Ja iso lasikatto löytyy tietysti ja niin kuin nyt melkein kaikissa tämän aikakauden autoissa. Tää mennään ihan kattoo tonne ulos, että mikä näköinen tää nyt oikein oli, kun mulla oli jotain mielessä, mitä tästä piti sanoa. Joo, nythän nuo etuvalot on sitten jaettu kahteen tuollaiseen Thorin vasaraa, jotka on vähän niin kuin vastakkain. Ylemmässä on ne päivänvalot ja alempaa on laitettu nämä varsinaiset ajovalot. Mutta nyt verrattuna vaikka siihen Audi Q6, niin tää on kyllä paljon paremmin muotoiltu ne valot, että ne ei ole missään upotuksessa, vaan ne on tuossa niin kuin auton etukulmassa, jolloin se sitten pysyy paremmin puhtaana eikä siihen pääse niin helposti kertymään sitä lunta. Mut kyllähän se nyt kaikissa autoissa se LED-valo, niin se vaan tuppaa sitten välillä vähän jäätymään. Mutta tosi kiilamainen toi keula ja sitten tuossa etulokasuojassa on vähän tuollaiset pienet tyylikkäät ulokkeet, jossa on sitten kamera. Kameroita onkin tässä aika paljon tietysti nyt kun toi takalasikin on korvattu kameralla, niin siellä takalasin yläreunassa on sitten tää taustapeilikamera. Ja hyvä sijainti siis sille kameralle, koska se ei ole likaantunut kertaakaan. Se on kyllä onnistunut se kamerasuojuksen muotoilu sinne. Myöskin siinä on sellainen pieni lippa siinä sen kameran ympärillä, joka varmasti pitää myös osaltaan sen hyvin puhtaana. Mutta siihen ei ole kyllä kertynyt lunta tässä. On ollut aika talviset kelit tämän viikon aikana, niin ihan kertaakaan ei ole tarvinnut sitä putsata. Ja sitten taas tyypillinen leveä valopaneeli takana ja kyllä tykkään tästä ulkonäöstä. Tää ei niinku ehkä ensisilmäyksellä ole mitenkään kovin näyttävä, mutta siinä on sellaista tietynlaista herkkyyttä ja tyylikkyyttä, joka sitten ehkä aukeaa paremmin, kun se sitä kattelee vähän pidempään. Ja kyllä tässä niinku sellaista presenssia on tässä autossa. Mutta ehkä sitten se
luksus tulee vielä enemmän ja se semmonen leveys ja premium, mikä tätä autoa leimaa, niin se tulee vielä paremmin esiin sitten, kun hyppää tänne kyytiin. Tää tuntuu kaikista leveimmälle autolle, missä mä oon istunut. Tää keskikonsoli on tosi leveä ja tuntuu, että pitää melkein niinku kurkottaa tonne naapurille, jos haluaisi sinne naapuripenkille vaikka jotain tavaraa laittaa. Tää on kyllä väljän oloinen tää sisätilat tässä etupenkillä ja materiaalivalinnat on nyt hyvät. Ei ole kiiltävää muovia, kun ihan tuossa muutamassa kohti tuossa ilmasuulakkeen ympärillä ja ohjauspyörässä. No, jos aloitetaan ohjauspyörästä, niin tää on kyllä tosi huono, koska tässä on nyt tällaiset nuolimaiset ohjauspainikkeet, mutta näistä puuttuu valot eikä mitään merkintöjä. Niin pimeässä on vähän vaikea hahmottaa, että missä kohti se nyt sitten on, mistä pitäisi painaa. Että miksiköhän tossa nyt on jätetty ne valot pois, että niitä vähän toivoisi siihen. Mut niin, materiaalit nyt on vähän tämmöistä pehmeämpää. Mä en tiedä miksikä tätä materiaalia sanotaan, mutta tää on vähän tällaista niinku neopreenikankaan tapasta, mitä täällä on laitettu tähän keskikonsoliin. Ja tää on kyllä ihan hyvä, tää ei nuhjaannu, tähän ei tartu mitään likaa kovin helposti. Ja sitten tää on pehmeä ja mattapintainen, niin tää ei kiiltele, ei näy sormenjäljet. Muuten täällä on niinku tällaista kivaa keinonahkaa. Sitten on tällaista vähän niinku kovaa, tällaista hartsissa uitettua kangasta, jonka takana sitten vielä valotkin, että pimeällä näyttää tosi kivalle tää auto myöskin. Tää on kyllä tosi tyylikäs sisältäkin. Ja verrattuna nyt siihen kolmoseen, niin tässä on toi keskikaiutinkin on tollanen tyylikäs harmankadon, niin vähän tällainen ritilä vaan aika semmonen huomiohakunen, vanhan kondensaattorimikrofonin näköinen niin kuin siinä kolmosessa. Et jotenkin niin kuin semmonen aistikas ja premiumia huokuva tää sisustakin. Vielä enemmän kuin tuo ulkopuoli. Että mä tykkään kyllä, että täällä on todella hyvä chaini tässä autossa. Et heti kun tähän istuu ekoi kertoi, niin jotenkin totesi, että täällä taas pulssi laskee ja täällä on hyvä ihmisen olla. Tääkin niinku viestii siitä, että lähde mun kanssa matkalle, että tää on varmasti miellyttävä matkakumppani pidemmillä matkoilla. Ja tää keskikonsolin allakin, niin täälläkin on sitten vielä hyvin säilytystilaa ja tässä on vähän lokeroa myöskin, mihin saa sitten tavaroita piiloja. Tähän saa tällaisen rulo-oven myöskin peittämään. Tästä saa tosi tyylikkään tästä sisustasta. Takapenkilläkin on nyt käynyt istumassa taas ja siellä on nyt mun mielestä paljon parempi istua kuin siinä kolmosessa, kun se kolmosen penkki oli vähän sellainen lyhyen läntä, sellainen lastenmalli. Niin tässä on ihan kunnolliset aikuisten takapenkit ja siinä on selkänojan kallistussäätökin ja ihan sähkötoiminen ja kiva keskikonsoli tulee tai käsinoja tulee siitä selkänojasta, niin siellä on kyllä mukava matkustaa ja varsinkin kun tässä on tuo iso lasikatto eikä ole mitään poikkipianoja tässä kellä, niin siellä on tosi hyvä chaini siellä takapenkilläkin. Tää on miellyttävä matkakumppani tää auto. Että miellyttävää matkakumppani kuuluu sekin, että se ei sitten pidä kauheasti ääntä ja tää on aika hiljainen auto. Yksi varmaan hiljaisimpia, varsinkin alle 100 nopeuksissa, niin täällä on tosi hyvä äänitaso täällä, että ei ole häiritsevä toi rengasmel eikä mitään tuulensuhinoita kuulu. No ehkä semmonen pieni juttu tässä sisustassa, niin huomasin kun istuin tuossa apukuskin puolella, niin tää hanskalokero, joka siis avataan täältä käyttöliittymästä, niin se ei niinku oikein nyt istu. Joko hanskalokero ei istu tai sitä keskikonsolin verhoilupala ei oikein istu. Että vasemmassa reunassa on muutaman millin rako ja oikeassa reunassa mahtuu melkein sormin väliin. Ja sitten nää niinku oikein satu kohdalleen nämä kaaret. Että en ole kyllä muissa autoissa huomannut tollasta fibaa, eikä kyllä Polestareissakaan aikaisemmin. Että aika jännä juttu, että tommonen on nyt sitten löytynyt tästä. Mutta muuten kyllä työjälki on ihan ensiluokkasta, että ei mitään valittamista, eikä toika siis käyttöä mitenkään haittaa, mutta vähän silmä tarttuvaa siihen, että ihan kun nyt joku ei olisi kohdallaan tossa. Ja nappuloitahan täällä ei taaskaan ole muuta kuin tää play ja volume, play pause volume painike tässä keskikonsolissa. Kaikki muu on tuolla käyttöliittymässä. Ei ole enää valopainikkeitakaan. Ikkunat saa täältä auki ja lukitukset auki ja kiinni. Ja sitten tästä löytyy nämä samat viikset kuin siinä kolmosessakin ja Volvo EX30. Ja nämä on kyllä tosi hyvät ergonomiset käyttää ja ajosuunta valitaan tästä oikeanpuoleisesta viiksestä.
Kuljettajalle löytyy tuolta oma pieni näyttö sitten, mikä on hyvin selkeä, ja myös huudi löytyy tästä varustetasosta, ja keskinäyttö on tosi hyvä kokoinen, vaakasuuntainen ja selkeä grafiikka, niin kuin Polestarissa on aina ollut. Mukava käyttää, ja löytyy vähän tunnelmavalaistustakin. Täältä voi sitten valita tällaisia planeettatunnelmoita tähän. Täältä löytyy kaikki aurinko, Uranus, Saturnus, Jupiter, Mars, Maa, Venus, Merkurius. Ja kaikissa on oma tämmönen värisävy. Mä tykkään tästä auringosta. Tää on tällainen kullanvärinen, niin kuin tää koko autokin. No, sitten tähän ajettavuuteen. Mä oon nyt tässä muutama tunnin ajellut tällaista vähän pienempää tietä ja vähän dynaamisemmin, ja täytyy sanoa, että on kyllä taas ajettavuus kohdallaan Polestarissa, että tietysti se iso akku, tässä on nyt 100 kilowattituntia akkuun, niin sehän sitten tuo tietysti massaa tähän autoon, mutta silti tää kyllä menee tosi hyvin, ja sellainen luottamus löytyy hyvinkin nopeasti tähän autoon. Ja asfalttitiellä kun ajelin, niin vaikka nyt on tällainen talvinen luminen keli, nollan tienoilla mennään 2 astetta lämmintä, niin kyllä ne nopeudet vaan nousi sellaisia lukemia, että huonommilla autoilla ei kesälläkään uskalla ajaa sellaista vauhtia, että on hyvin kyllä säädetty alusta, ja ohjaus on ehkä vähän semmonen alkuun jäykän tuntunen, mutta sitä saa tietenkin säätää 3-tasoisesti. Mutta mä oon nyt pitänyt tässä vakioasennossa tätä, ja mun mielestä tää on hyvä ohjaustuntuma, ja myös tää kyllä viestii ihan hyvin sitten, kun se pidon raja alkaa lähestyä. Tietysti ajoavustukset tulee mukaan, mutta kyllä on niinku miellyttävä matkakumppani vähän huonommilla ja pienemmilläkin teillä, että ei vaan siellä moottoritiellä ja isommalla kantatiellä, mutta myös mutkatiet on erittäin nautinnollisia tällä autolla, että kokoisekseen niin tosi hyvä. Tykkään kyllä tästä autosta ajettavuuden suhteen, ja yllättävää kyllä, että vaikka tässä on todella iso vannekoko, niin silti tämä melutaso on erittäin maltillinen. Hyvin on onnistunut nämä alustarakenteet tässä autossa. Ja tässä on teho se 544 hevosvoimaa on nyt tässä Dual Motor Performance paketillisessa autossa, ja sitä on kyllä ihan riittävästi. Tää on selvästi niinku takapainotteinen teho on enemmän takamoottorilla, ja tosi kiva ajaa, vaikka ei ole edes toi sporttila päällä, niin se antaa pikkusen aina sitten taakse sitä tehoa ensin, vaikka olisi toi, no nyt mulla ei olekaan suorituskyky päälle, niin sitten on niinku neliveto päällä koko ajan, ja jos on vaan toi toimintamatka, niin silloin etumoottori tulee pikku viiveillä mukaan, mutta suorituskyky moodi päällä, niin sitten teho on koko ajan molemmilla moottoreilla heti käytettävissä, ja kivan semmonen yliohjaava tää auto, että on kyllä nautinnollista ajella tällaisilla pikkusen talvisilla pikkuteillä, niin ei tää ihan samalla lailla lue ajatuksia kuin se BMW i5, mutta aika hyvä kuitenkin. Siihen BMW:hen on vielä vähän matkaa kuitenkin. Mutta jotenkin tästä huokuu se, että tämä on suunniteltu Pohjoismaissa ja varmasti on testattu enemmän kuin montaa muuta kiinalaismerkkiä, niin tämä on jotenkin niinku paljon valmiimpi tuote tänne pohjoismaiseen talvikeliin kuin monet muut autot, että siinä kohti kyllä kannattaa panostaa tähän pohjoismaiseen suunnitelmaan. Kyllä tämä niinku kimmahtaa noista kaarteista ulos, niin hetkessä on aina liikaa vauhtia. Ja tosi sillä eleettömästi. Ei siinä niinku tunnu, että pyörä pahemmin sutis, vaikka varmasti se siellä töitä tekee rajusti, mutta tässä on tietysti täysin yhden polkimen ajo, eli tää pysäyttää myös ihan kokonaan. Mutta se on tosi käyttökelpoinen tollasessa hiukan dynaamisemmassa mutka-ajossakin, niin mun mielestä se sopivasti hidastaa, kun sä nostat jalan kaasulta. Et ei nyt mitään kisavauhtia ajeta, mutta sellaista nautinnollista mutkatieajoa, niin se riittää se hidastuvuus, minkä ne moottorit tarjoaa, niin ihan hyvin. Ja vääntöähän tässä oli melkein 700 Nm moottoreissa yhteensä, eli sen puoleen ei ole kyllä mitään valittamista. Että tehoa ja suorituskykyä tästä autosta löytyy enemmän kuin tarpeeksi. Niin tästähän sitten löytyy tietenkin myös se takavetoinen malli, tuo sama 100 kilowattitunnin akku siinäkin. Sitten tietysti toimintamatka vähän lisääntyy
Ja teho on sitten vaan sen takamoottorin 286 hevosvoimaa, mikä varmasti riittää kyllä. Mutta kyllähän tää neliveto on aika eri laite sitten kuin takaveto. Että itse kyllä suosittelisin tätä nelivetoa, että jos nelosta haluaa, niin tää on kyllä mainio laite sitten liukkaallakin. Ja vetokoukkuun tähän saa myöskin vetomassa 1500 kiloa jarrullisena sekä neli- että takavedossa. Ai että kivasti lähtee kyllä mutkasta. Tää on taas niitä autoja, jotka saa kuskin tuntee itsensä hyväksi kuljettajaksi, vaikka ei olisikaan kuvaa ihan keskiverto. Niin siitä niinku auton tunteet pysyy tiellä ja tulee hyvä fiilis, että mä oon nyt hyvä kuski tän auton kanssa. Mut sitten sähköauton ominaisuuksia, eli 100 kilowattituntia akkua, pikalatausteko maksimissaan 200 kilowattia. Ja nyt en ole vielä päässyt lämmittämään akkua. Tässä on nyt semmonen, mun mielestä se on nyt tämän auton yksi niitä heikkouksia, että mikä on ollut siis aikaisemmin vahvuus, että tässä on esilämmitettävä akku tuolla kartalla, mutta perhana kartat ei päivity ja joitain latausasemia on ihan mahdoton löytää tuolta kartasta. Niin sit sun täytyy huijata laittamalla joku toinen latausasema, mikä on ehkä siinä lähistöllä tai vaikka sitten ihan toisella puolella maata, kunhan se nyt vaan alkaisi lämmittämään, kun ei ole sitä nappulaa sille esilämmitykselle. Niin miksi sitä nappulaa ei voi nyt sinne laittaa sinne käyttöliittymään? Mä en keksi yhtään, enkä hyväksy yhtään selitystä, miksi sitä nappulaa ei voisi jokainen valmistaja, jolla on se akun esilämmitys fyysisesti, niin miksi sitä nappulaa ei voisi laittaa tänne käyttöliittymään? Laittakaa se nappula tänne, koska ne kartat ei ole ajan tasalla. Aina on joku uusi asema, jonka sä tiedät, mutta se kartta ei tiedä. Niin on todella tyhmää laittaa niinku se karttaohjelmaa, se naapuri latausasema ja sitten vaikka puhelimella navigoida sinne varsinaiselle latausasemalle, mihin sä haluat mennä. Jos sä haluat mennä vaikka tietyn ketjun, vaikka Neste MY uusiutuvan latauksen asemille. Ihan mahdoton. Eilen yritin Neste MY uusiutuvan lataus Pälkäneelle navigoida, niin ihan toivotonta. Se pitäisi sitten kirjoittaa vielä jollain tietyllä tavalla. Että niinku, miten tälleen tekoälyn aikakaudella niin ei riitä se, että kirjoitatte Neste uusiutuvaa lataus Pälkäne. Ei löydä millään. Niin voisitteko te nyt laittaa sen nappulan, niin kuin tuossa on muutkin kilpailijat jo älynnyt, että jopa muut kiinalaiset on alkanut laittaa ihan sen painikkeen sinne, että aloita akun esilämmitys. Siihen nappulan taakse voitte laittaa ihan niin paljon älyä kuin haluatte. Sen ei tarvitse toimia kuin vaikka puoli tuntia. Tai jos on liian lämmin ilma, niin se ei lähde päälle. Mutta raivostuttava pikkuasia. Ja nythän tässä on tietysti se, että kun Polestar on jo niin hyvä, se kakkonen oli jo niin hyvä, niin nyt pitää vaatia enemmän sitten kolmoselta ja neloselta. Niin olisi nyt odottanut, että seurattaisiin vähän mitä muut kilpailijat tekee, mitä palautetta asiakkailta tulee. Semmoinen nappula on tosi hyvä juttu, niin ollaanko sitten Polestarilla kuunneltu näitä palautteita? Toivottavasti nyt kuunnellaan. No niin, se räntti siitä asiasta. Eli kävin eilen lataamassa. Sillä kertaa mulla ei ollut mahdollisuutta kun esilämmittää 10 minuuttia ja akkua oli semmonen 10%, vähän allekin, kun mä menin sinne latausasemalle ja se latausteho oli 50 kilowattia siinä alussa. Ja kun se oli päässyt sinne 50% tuntumaan, silloin latausteho nousi noin 100 kilowattia. Niin oli kyllä aika surkeeta kylmää akkua vedellä sitä, mutta jos siinäkin taas olisi ollut se nappula, tai vaikka siitä appista olisi voinut laittaa sen päälle etukäteen. No mä en nyt tiedä onko siellä appissa, koska nyt ei tähän saanut appia tähän koeajoautoon laitettua, mutta se olisi kyllä hirmu hyvä, kun sen saisi jo sieltä appista laitettua. Että jos sä aamulla tiedät, että sulla on aika tyhjä akku ja heti pitäisi ladata, että voit lähteä tien päälle, niin sen voisi laittaa jo vaikka puoli tuntia aikaisemmin kotona päälle sen esilämmityksen. Niin sitten nyt se eka lataus menee siihen oikeastaan, että lämmitetään sitä akkua. Sitten se seuraava lataus sitten oli jo lähti sieltä yli 100 kilowatista. Mutta koitetaan katsoa tässä vielä
erillinen pätkä, kun saadaan ajettu akku aika tyhjäksi ja sitten mennään lataamaan esilämmitettyä akku, että millaisiin tehoihin päästään. Tietysti kun on iso akku 100 kilowattituntia, niin se on myös paljon kiloja, joiden lämmittäminen sitten kestää ajallisesti kauemmin. No niin, nyt ollaan taas Neste MY uusiutuva lataus Keravan latausasemalla ja nyt on mielestäni olen nyt laittanut hyvissä ajoin yli puoli tuntia sitten lämmityksen päälle ja katsotaan nyt mitä täältä tulee. Ensinnäkin, niin minkä ihmeen takia pitää kertoa latausteho ampereina ja voltteina? Miksi ei voi kertoa kilowatteina? Nyt pitäisi ottaa laskin esille ja sitten laskea, että paljonko on 140 kertaa 407. No niin, otetaan laskin esille. Tämähän on tosi kätevää. 40 kertaa 407. 56 kilowattia on nyt sitten teho. Eikö toi Polestarin tietokone nyt osaa tehdä tuollaista kertolaskua? Mikä ihmeen idea tässä nyt on? Ja sama juttu täällä. Täällä ei näy mitään lataustehoa, ei edes ampereita. No nyt se nousi 74 kilowattia. Tuolla on nyt 173 ampeeria. Kyllähän tämä niinku tietysti ihan hyvä matikka päälle, että joutuu vähän laskemaan päässä laskuja sitten. Nyt vähän niinku näyttäisi nousevan. Hyvin näkyy muuten tuosta taustapeilikamerasta tuo mittari. Ainut vaan, että se on peilikuva, mutta siitäkin voisi seurata tuota latauksen kehittymistä. Katsotaan nyt, miten tämä käyrä on mennyt. Eli se on nyt jopa alkanut laskemaan. Voisi niinku olettaa, että kun akku lämpenisi, niin se nousisi, mutta se vaan laskee. Niin ja vähän vielä taustaa tähän lisäksi, niin mä oon nyt ajanut reilun, mitähän mä olisin, 120 kilometriä ennen tätä latausta. Ja laitoin tonne navigaattoriin navigointikohteeksi lähimmän laturin, jonka löysin, koska se ei löytänyt tätä kyseistä Neste MY uusiutuvaa latausasemaa. Mun taidoilla tätä ei nyt tämän paremmin saa talvella lataamaan. Olen pahoillani, jos joku nyt tästä suuttuu, että on nyt jotain vastaan, mutta kyllä mun mielestä nyt on mennyt vähän Polestar taaksepäin näissä 3. ja 4. Että aika kauas jää 200 kilowattin tehoista, jos nyt se vähän nousi tossa, hyppäsi tonne melkein 80, mutta nyt on taas pikkusen jo laskenut sieltä. Toi on kyllä tosi kätevä toi kertolasku. Joo, ja olin siis ihan yksin täällä Nesteen latausasemalla, että mulla oli käytössä 600 kilowattia tehoa, niin kuin tuolla ehkä näkyy. Ei ollut ainakaan siitä kiinni. No niin, nyt soitin tonne maahantuojalle Johannalle ja Johanna ystävällisesti kertoi, että tässä ei olekaan vielä akun esilämmitystä, vaan se on tulossa seuraavaan softapäivitykseen ja niinpä siis sen takia se ei sitten toimi. Ja sitten kysyin myöskin, että onko se tulossa se nappula siihen, niin sitten kuulosti kyllä sille, että se ei ole tulossa. Muuten vielä tästä taustapeilistä, niin täällähän on myöskin säädöt sitten, että tätä saa säädettyä kirkkaammalle. Tai sitten voi säätää tätä korkeutta mieleisekseen. Kyllä tämä on ollut ihan hyvä. Ja sitten tosiaan toimii myös peilinä, jos tarvii peilata. No sitten se toinen ehkä tämän auton niinku heikkouksia sähköauto-ominaisuuksessa niin on tämä kulutus. Ja nyt mä oon ajanut 973 kilometriä ja keskikulutus 27,4. Tämä ei kuitenkaan niin iso auto ole, että tällä kulutus nyt pitäisi olla noin paljon. Ja tässä on ollut ihan tällaista nollakeliä. Vähän toi kulutus tuntuu kovalle. Eli silloin se toimintamatka on siinä 400 kilometrin nurkilla. Vähän alle 400 kilometriä tällä kulutuksella talvella. Nyt on ajanut aika paljon tuollaista 80 tietäkin tuossa eilen, niin siihen nähdenkin se kulutus on vähän kovanlainen. No lataushommaa tietysti tuohon kotilataukseen, niin tässä on yksi kiva puoli, että tähän saa myös pluspaketissa 22 kilowatin AC-latauksen. Eli sitten nuo asiointilataukset esimerkiksi hoituu tuplasti nopeammin kuin sellaisella 11 kilowatin latauksella. Joo, ja tämä kyseinen koeajoauto, niin tässä on nyt 4 Long Range Dual Motor. Tässä on Pilot Plus Performance paketit, metalliväri Gold. Suosittelen vahvasti tällaista Gold metalliväriä. Tämä on tosi tyylikäs.
Mun mielestä sopii tähän autoon tosi hyvin. Latauskaapeli pitää ostaa erikseen. Tummennetut takasivuikkunat 500 €. Tässä on nappa, zink ja Cargold Deco sisustus. 5000 €, aika kallis sisustus. Mutta yhteensä tämän koeajoauton hinta 89 800 ja perusauton lähtöhinta 70 200. Ja takaveto lähtee 64 100 €. Niin se on ihan kohtalainen hinta. No sitten se neliveto, siis se 70 000, eli se on 6 tonnia hintaeroa nelivetoon. Että onhan se aika paljon rahaa, mutta kyllähän tää aika mukava auto on nyt nelivetona kuitenkin. Ja talviautoksi niin taas erittäin hyvä. Käydään katsoa myöskin, miten tuo kiihdytys meni tuolla Voikoskella. Nyt ollaan taas täällä Voikoskella kokeilemassa, miten Polestar 4 nyt sit kiihtyy 0–100. Ja täältä valitaan tietysti suorituskykymoodi, ajonvakautus pidetään päällä. Ei täällä oikeastaan muita sellaisia asetuksia olekaan, mitä tässä nyt tarvitsisi laittaa. Mulla on nyt drone ilmassa, toivottavasti se pysyy ilmassa, ja GPS-anturi, toivottavasti sekin pysyy jossain paikoillaan, ettei se lentele mihin sattuu. Kyllä se varmaan nyt pysyy sen verran, liukasta on kuitenkin. Vähän lunta radalla ja 1 aste lämmintä, että aika liukasta. Mutta katsotaan miten tässä käy. Ja siitä jarruja, pannaan jarruja kaasun yhtä aikaa pohjaan, niin se lähti puskemaan. Kokeillaan uudestaan. Noin, siitä lähettiin. Koko ajan sutiin ekalle tolpalle asti. No melkein tokallekin. Ei uskaltanut painaa loppuun asti. 140 oli, mutta sen verran oli tuollaista liitoa ilmassa, että ei uskaltanut Harri painaa nyt toiselle tolpalle asti kaasupohjassa. Tää oli nyt vähän yllättävää. Mitäs se sanoo se mittari? 7,2 sekuntia 0–100. No, sehän on aika hyvä kuitenkin, kun täällä on nyt ihan talvikeli eikä pitoa nimeksikään. No, kyllä tää nyt huonompikin tää pito voisi olla, mutta kokeillaan uudestaan vielä, saadaanko suunnilleen sama lukema. Ja jäljistä päätellen on kyllä niin kuin eka 100 metriä on sudittu ihan koko matka. Kaasu ja jarru pohjaan, niin se vähän puskee ja sitten lähdetään. Ja nyt uskalsin, 150 oli vauhtia tohon, mutta ei oo kyllä. Tää on tällaista seilaamista nyt jo näissä nopeuksissa, että aika muista. 706, eli vähän taas parantua nyt toisella kierroksella. Ehkä mä uskalsin nyt painaa loppuun asti, niin se tuli siitä. Sitten seuraavaksi voitaisiin vähän kokeilla tätä sport-moodia tässä ajon vakautuksessa. Sen saa päälle, kun on riittävän hidas vauhtia. Katsotaan miten se nyt sitten, miltä se tuntuu. Kakkosessahan se on tosi kiva, koska sitten se antaa vähän auton luisua enempiä. Katsotaan miten se sitten pelittää tässä 4. Onko sama mukavuus saatu tänne? Ainakin lähtee helposti. Nelipyörä luisuu. Jos nyt vertaan siihen viime talven Porsche-kokemukseen, niin aika lähellä ollaan kyllä sitä. Mutta tiedä ollaanko ihan kuitenkaan siinä. Ihan jees. Ei ehkä ihan anna niin paljon siimaa kuin jotkut oikeat urheiluautot, ja kyllähän se paino tietysti vähän tuntuu tossa, mutta ihan hyvä.
siinä alkaa nyt ole Polestar 4 koeajottuna ja kyllä tästä niinku semmonen hyvä fiilis jää kaiken kaikkiaan. Vaikka sitä latauksen esilämmityksen nappulaa ei olekaan, pikkusen noissa latausjutuissa sitten joutuu ehkä antaa vähän tasotusta muille kilpailijoille, mutta on tää ajettavuus ja mä tykkään tästä mahtavasta Zen-tilasta, mikä täällä auton sisällä on. Jotenkin koko ajan sellainen hyvä fiilis tässä autossa. Että käykää ihmeessä kokeilemassa Polestar 4. Et jos on vaikka ID7 harkinnassa, tää on vähän pienempi tavaratilaltaan, tässä on reilu 500 litraa tavaratilaa, mutta kyllä mä sanoisin, että tästä tyylikkyyttä ja statementtia on enemmän kuin siinä ID7. Käykää kommentoimassa, mitä te tykkäsitte Polestar 4, koska sillähän on vaan väliä, mitä te tykkäätte tästä. Käykää myös tykkäämässä videosta ja kommentoikaa ja käykää tilaamassa kanavaa, jos et ole vieläkään tilannut ja palataan seuraavalla videolla. Pöi pöi!